Tervetuloa improvisaatiofysiikan kurssille. Täällä me opettelemme ilmaisemaan itseämme fysiikan keinoin. Katsokaa, tässä on tavallinen H2O-atomi. Mutta improvisaatiofysiikassa me teemme siitä iloisen. Katsokaa, se on sininen. Se on onnellinen H2O-atomi. Mutta ei. Ei, intohimon punainen vektori tulee ja pilaa kaiken. Se raiskaa kaikki meidän tunteemme ja unelmamme. Ja meistä tulee lukion fysiikan opettajia ilmiökursseille. Tervetuloa fysiikan ilmiökurssille. Me täällä Tykin elokuva-aktivisteissa tykkäämme tehdä paljon elokuvia, mutta joskus nälkä vain yllättää. Ja siksi minä, Tykin elokuva-aktivistien rypäle vastaava, olen täällä tarjoamassa kaikenlaista pikkuherkkuja meidän ryhmällemme. Esimerkiksi meidän näyttelemme tässä tykkää käyttää rypäleet stressin lievitykseen. Kuvaajamme haluaa rypälänsä kuvattuna. Kiitti! Kun taas teknikomme haluaa rypäleensä hapankorpulla. Puomittamme taas haluaa rypäleet heitettynä. Ja äänittäjä haluaa ne kiilotettuna. Hom. Tässä on ohjaajamme. Ja tässä on maskeraajamme. Editoijamme haluaa rypäleet luonnollisesti piipussa. Tässä on teidän puheenjohtajamme. Hän on lakannut kokonaan syömästä. Ei! Käsikirjoittaja on kiva hämmentää. Me olemme elokuva-aktivistit ja minä haluan sinut syömään rypäleitä kanssamme.